ADHD ja sitten siitä on semmoinen versio, mistä puuttuu tämä hyperaktiivisuuskomponentti eli ADD. Mulla on tämä jälkimmäinen. Okei, mä voin esiintyä aktiivisesti tai dynaamisesti tai joskus jopa hyperaktiivisesti, mutta mä en ole koskaan ollut työnarkomaani. Mä oon aina ollut sairaaloisen laiska ja alakulonen ja loivaliikkeinen ja mulle käyntiinlähtö on mahdotonta. Ja se on kuormittavaa. Se on ihan saatanan kauheata, ettei pysty rakenteistettuun työhön tai muotoseikat ei kiinnosta tai on vaikeuksia kuunnella toisen ihmisen puhetta. Semmoinen ihminen, joka on tämmöisen ADD- tai ADHD-ihmisen kanssa vaikka liitossa, parisuhteessa, täysin myötätuntoni sydämestäni. Miltä se mahtaa toisesta tuntua, kun sä kerrot jotain itsellesi tärkeää asiaa ja se toinen ei jaksa keskittyä. Se saattaa joskus jopa näyttää näin, että vaan vauhtiin siihen tarinaan. Mistä tämä johtuu? Tämä johtuu siitä, että meikäläisten aivot ovat sammumaisilla. Eli meidän kyky ylläpitää vireystilaa on heikko. Ja tästä seuraa, että me tarvitsemme stimulaatiota, ärsykkeitä, jännittäviä tilanteita. Sen takia me olemme riskikäyttäytyviä ja jännityshakuisia. Me emme jaksa kuunnella sun lausetta, mutta sun pitää jaksaa kuunnella mun lausetta. Ja meillä on vaikeuksia keskittyä ja ikävät asiat ei toimi lainkaan, koska me aivot sakkaa, ne sammuu ja pyörrytään ja kaikkea tämmöistä muuta.